Pitääkö Ville hakea sen ylleismittariin, katsotaan tuo. Niin se... Hehku. Joo, näinpä käy hakka. Sehän ei ilman hehkua varmaan. Ei varmaan, vaikka ei sitä tiiä. Tuleeko tänne virta? No niin, joulukuun viimeinen päivä. Vuosi 11 ja koko seurakunta on kerääntynyt kahtomaan, miten Röklän hirveen kampa jysähtää käyntiin. Toivottavasti. Toivottavasti. Voi herra jumala. Mitä te? Pian kokkeen. Ei hehkuu lanka. Joo. No niin, vähän tuli. Yes. Ei se. Nämä varmasti ne vanhat polttaa. Oi ja hei. Se vanha mies sanoi, että se on lähtenyt yhdellä pytyllä. Se lähtee sitten mukaan se toinen pytty. Siinä on suut, varmaankin suutin vika. Aa. Mutta kokeillaan, saataisko me, kun se lämpenee niin. Pehmeästi pössähtelee. Naama melekuun. Eihän tämä olekaan niin rajua kuin minä olen. Kyllä, siellä paukahtaa molemmat. Tämä on valo. Lähe! Tämä on nyt R35. Niin kuin Jämsässä se. Just. Ei ääntäkään. Nämä on mekaanisia ääniä juuri. Ei minkäänlaisia. Tarkkikin ääntää hyvin. Sitten mä ei kolisekaan niin kuin ne. Joo. Yleensä. Niin. No niin! Lähe. Asi! Tämä väli, tämä N1. Siinä ei varmasti kuule iso hyppäys ole. Se pitäisi olla sitä välistä. Eihän se varmaan. Jos tuolla on kakkonen. Ei, okei. Ei varmaan kaku. Se ei niinku... Se on ollut vähän niinku nostaa. Siellä on semmonen mekanismi. Joo, se on jumi.